Ikitie elokuva saa ensi iltansa tänään Suomessa. Historiallinen draama on kuvattu kirjailija Antti Tuurin romaanin mukaan ja se kertoo suomalaisten elämästä Neuvosto-Karjalassa 1930-luvulla. Toimittajamme Arto Rinne jatkaa aihetta. Ikitie-elokuvan ennakkoesityksessä Helsingin Tennispalatsin elokuvasalin edessä vastassa olivat tuottaja Ilkka Matila ja ohjaaja Antti Jussi Annila. Sali oli täpötäynnä, mukana eduskunnan puhemies, ministereitä ja muita kutsuvieraita. Elokuva on osa juhlavuottaan viettävän maan Suomi 100 tapahtumia ja kertoo monille täysin tuntemattoman ja unohdetun tarinan suomalaisesta yhteisöstä Venäjän Karjalassa, sen noususta ja tuhosta Stalinin vainoissa, suomalaisten arjesta ja juhlasta, aatteista, toiveista ja pettymyksestä. Elokuvassa esiintyy Suomen tähtinäyttelijöitä, päärooleissa Tommi Korpela, Neuvosto-Karjalaan muilutettuna, ja Hannu-Pekka Björkman, NKVD:n upseerina, joiden välinen konflikti on elokuvan punaisena lankana. Mukana elokuvassa ovat tanskalainen Sitze Babette Knudsen, suomalaiset Ville Virtanen, Jonna Järnefelt, Irina Björklund, virolainen Lembit Ulfsak ja amerikkalainen Erik Peltoniemi. Niinpä elokuvassa puhutaan suomea, englantia ja venäjää. Eri kielien käyttö oli luonnollista Amerikasta muuttaneiden suomalaisten keskuudessa Karjalassa. Kirjailija Antti Tuurin samanimisen romaanin mukaan kuvattu Ikitie-elokuva on toteutettu kansainvälisenä yhteistuotantona Suomen, Ruotsin ja Viron välillä. Ikitie on nähtävästi ensimmäinen taideelokuva, joka kertoo Neuvosto-Karjalan 30-luvun historiasta, ja se varmaan kiinnostaa myös Karjalan asukkaita. Ikitie esitetään Petroskoissa Suomen elokuvaviikon yhteydessä 8. joulukuuta. Esityksen jälkeen pidetään tapaaminen tuotantoryhmän jäsenien kanssa. Arto Rinne, Kirill Menshikov, Viestit Karjala.